lähtee tuosta nauhoite päälle. Ja siitä varmasti semmoinen paksukeltainen palkki ilmoittikin, että lähdettiin nauhoittelemaan. Eli tervetuloa vaan linjoille asiaa saavutettavuudesta, ja mun nimi on tosiaan Anna Sahinöä Tieturilta, ja nyt seuraa 45 minuutin ajan äänessä täällä Kimmo Sääskilahti. Annan purassa kertoo saavutettavuuden perusperiaatteista, ja sen verran vielä mainitsin, että kysymyksiä saa ilman muuta esittää, ja on ihan toivottavaakin, ja vastaillaan niihin sitten tuossa session lopuksi, ja hyvin tai kannattaa laittaa tuolta chatin kautta, eli löytyy sieltä alhaalta vasemmasta kulmasta tuommoinen pieni puhekuplan näköinen nappula, niin siitä painamalla niin pääsee sitten chattiin, ja sieltä pääsee sitten noita kysymyksiä laittamaan. Lopussa jää sen verran aikaa myös kysymysten esittämiseen, että voi ihan napsauttaa omaa mikrofonia päälle ja sieltä lähteä sitten kysymään. Mutta nyt ole hyvä, Kimmo, ja lähdemme kuuntelemaan asiaa saavutettavuudesta. Kiitos ja tervetuloa minunkin puolestani tosiaan kuulemaan tätä esitystäni saavutettavuudesta. Olen tosiaan Kimmo Sääskilahti ja työskentelen Annanpura Oy:ssä saavutettavuusasiantuntijana. Annanpura on Näkövammaisten liiton omistama yritys, ja yksi meidän toimialoista on sähköisten palveluiden saavutettavuuteen liittyvät palvelut, ja suurimmaksi osaksi tehdään erilaisten verkkosivustojen, verkkopalvelujen testausta ja konsultointia, ja nyt yhä suuremmassa määrin myös tähän aiheeseen liittyvää koulutusta tarjotaan. Nyt tosiaan Tieturin kautta meillä on tarjolla erilaisia saavutettavuuteen liittyviä koulutuksia, muun muassa näistä perusteista laajemmin, ja sitten myös syvemmälle meneviä koulutuksia niille, joille perusasiat on jo hallussa. Mä käyn tässä mun tiiviissä esityksessä läpi saavutettavuuteen liittyviä perusasioita, eli mitä yleisesti tällä käsitteellä tarkoitetaan, minkälaisiin käyttäjäryhmiin erityisesti saavutettavuus vaikuttaa, ja millä tavoin ja miksi saavutettavuus tulee huomioida sähköisissä palveluissa. Saavutettavuus on yleisemmin osa tällaista laajempaa design for all, suunnittele kaikille ajattelua, ja siinä perusperiaatteena on, että palvelut, tilat ja tuotteet suunnitellaan ja toteutetaan siten, että ne soveltuu mahdollisimman monille käyttäjille. Eli siinä tunnistetaan ja tiedostetaan, että palveluilla tai rakennuksilla tai laitteilla ja tuotteilla on hyvin monenlaisia käyttäjiä. Monenlaiset ihmiset käyttää niitä, ja näillä ihmisillä on sitten erilaisia ominaisuuksia. Osa on vanhempia, osa nuorempia, löytyy vasenkätisiä. Osalla on sitten ongelmia tai rajoitteita liikkumisessa tai vaikkapa näkö tai kuulo tai oppimiskyky. Siinä voi olla jonkinlaisia toimintarajoitteita. Ja tässä Design for All-ajattelussa huomioidaan nämä erilaiset käyttäjät ja heidän tarpeensa. Ja saavutettavuudella tarkoitetaan nimenomaan, tai sitä käytetään sähköisiin palveluihin liittyen, tätä samaa ajatusta. Ja me halutaan nähdä tämä saavutettavuus sellaisena positiivisena asiana, eli kyseessä ei ole mikään tällainen erityinen taakka tai velvoite, joka pitää erikseen huomioida, kun palveluja suunnitellaan ja toteutetaan, vaan se on ennemminkin tilaisuus tehdä parempia palveluita, sellaisia, jotka tavoittaa yhä suuremman määrän erilaisia henkilöitä. Ja tämä nyt varmaan yleensäkin on sen palvelun tavoitteena, koska tuskin kukaan haluaa tehdä sellaisen vaikkapa verkkosivuston tai verkkopalvelun tai mobiilisovelluksen, jota vain pieni osa pystyy käyttämään, vaan yleensä palveluiden halutaan olevan mahdollisimman monelle soveltuvia. Osalle käyttäjistä saavutettavuus on sillä tavoin välttämätöntä, että jos näitä asioita ei huomioida, niin nämä ihmiset on vaarassa jäädä kokonaan sen palvelun ulkopuolelle. Ja tämä käyttäjäjoukko on itse asiassa hyvinkin laaja, mitä ehkä ei aina tulla ajatelleeksi. WHO:n arvion mukaan maailmassa on noin 1 miljardi vammaista ihmistä. Tämä tarkoittaa 15-20% väestöstä. Eli Suomessakin puhutaan jopa 1 miljoonasta ihmisestä,
joka on sitten vaarassa jäädä erilaisten palvelujen ulkopuolelle, jos saavutettavuusasioita ei huomioida. Lisäksi erilaisen tutkimusten mukaan jopa 50% eli puolet kaikista sähköisten palveluiden käyttäjistä hyötyy erityisesti helppokäyttöisyydestä. Tämä tarkoittaa sitä, että jos palvelu koetaan liian vaikeaksi käyttää tai epäselväksi tai vaikeaksi ymmärtää, niin voi olla, että ehkä sen pystyy kerran suorittamaan tehtävän siellä, mitä on tullut tekemään, mutta toista kertaa sinne ei haluta palata, koska käyttökokemus on ollut sen verran epämiellyttävä tai tuntunut hankalalta. Eli jopa puolelle käyttäjistä on tärkeää, että nämä palvelut tehdään sellaisiksi, että niitä on helppo oppia käyttämään, helppo käyttää ja käyttökokemus on miellyttävä. Tämän lisäksi on hyvä huomioida, että on myös muita ryhmiä, jotka hyötyy tai tarvitsee erityisesti saavutettavia helppokäyttöisiä palveluita. Pari vuotta sitten tehdyn selvityksen mukaan Suomessa on 500 000 eläkeikäistä henkilöä, joilla ei ole lainkaan tietoteknisiä laitteita tai jos on, niin eivät käytännössä käytä niitä ollenkaan. Eli tämä on tällainen valtavan suuri määrä ihmisiä, jotka kuitenkin pyritään saamaan lähivuosina sähköisten palvelujen piiriin, erityisesti nyt kun valtiolla on kärkihankkeena menossa tällainen palvelujen digitalisointi. Eli jos halutaan saada 500 000 eläkeikäistä henkilöä käyttämään uusia sähköisiä palveluita, vaikka heillä ei ole entisestään käytännössä kokemusta ollenkaan tällaisesta asioinnista, niin tämä asettaa hyvin suuren haasteen sille, miten nämä palvelut suunnitellaan ja toteutetaan. Että miten saadaan niistä sellaisia helposti opittavia, muistettavia ja helposti käytettäviä ja sellaisia, että ne toimii esimerkiksi erilaisilla apuvälineillä, joita ikääntyneetkin tarvitsee. Silloin kun näillä henkilöillä ei aiempaa kokemusta ole käytännössä lainkaan edes tietokoneen käytöstä tai vaikkapa tabletin tai älypuhelimen käytöstä. Lisäksi jopa 500 000 suomalaisella aikuisella on puutteellinen lukutaito. Ja tämä asettaa taas suuria haasteita sille, miten sisältöjä tuotetaan verkkoon. Tosiaan näinkin suurelle määrälle palvelujen käyttäjiä, eli jopa 20% saavutettavuus on välttämätöntä, mutta toisaalta sitten teknisesti hyvin toimivat ja helppokäyttöiset palvelut hyödyttää kaikkia käyttäjiä. Erilaisen tutkimusten mukaan yleisesti käyttökokemus koetaan paremmaksi sen jälkeen, kun palvelussa on tehty saavutettavuutta ja helppokäyttöisyyttä edistäviä korjaustoimenpiteitä. Yleisestikin voidaan sille ajatella, että tuskin koskaan kuulee kenenkään valittavan siitä, että joku teksti on liian helppoa ymmärtää tai joku käyttöliittymä on liian helppokäyttöinen. Eli kyllä kaikki kokee sen helppokäyttöisyyden saavutettavuuden aina positiiviseksi ja sillä tavoin voidaan tosiaan parantaa palvelun laatua yleisemminkin. Samalla kun saavutettavuutta sitten edistetään, korjataan teknisiä ongelmia ja tällaisia käyttäjäpolkuja selkiytetään ja muita, niin voidaan yleensä myös löytää sellaisia käytettävyyteen liittyviä ongelmia, mitkä ei välttämättä tule tavallisissa käyttäjätutkimuksissa ja käyttäjätestauksissa esille. Et käyttäjä voi tällaisessa testauksessa, tutkimuksessa todeta tai kokea palvelu hankalaksi käyttää, mutta ehkä ei osaa kertoa tarkalleen, mikä siinä on ongelmana tai mistä se voisi johtua, mutta saavutettavuutta edistävät toimenpiteet usein korjaa tällaisia hieman piilossa olevia virheitä tai suunnittelun virheitä sieltä palvelusta. Suomessa ei ole varsinaisesti aikaisemmin ollut saavutettavuuteen liittyvää lainsäädäntöä, mutta nyt hyvin ajankohtaisena asiana on EU:n saavutettavuusdirektiivi, joka tuli parisen vuotta sitten voimaan ja jonka mukainen kansallinen laki Suomessakin lähestyy. Aiemmin meillä on ollut yhdenvertaisuuslaki, joka tietyllä tavalla velvoittanut palveluntarjoajia tekemään näistä verkkosivustoista sähköisistä palveluista sellaisia, että ne soveltuu kaikille. Mutta tämä samoin kuin myös sitten vuonna 2016 Suomen hyväksymä
YK:n vammaisten oikeuksien sopimus on myös tällaisia enemmän ohjaavia velvoitteita. Ja siinä oikeastaan vain ainoana vaatimuksena on, että palvelun tarjoajan tulee tehdä kohtuulliseksi katsottavia mukautuksia siihen verkkosivustoon tai vaikkapa mobiilisovellukseen, jos se ei sitten jollekin käyttäjälle sitten toimi. Eli tämä on hyvin tällainen, voisi sanoa, ohjaava, eikä sillä käytännössä näillä asioilla ole suurta vaikutusta ollut saavutettavuuden yleiseen edistämiseen. Mutta tosiaan parisen vuotta sitten, 2016 vuoden joulukuussa, tapahtui suuri edistysaskel, kun EU:ssa hyväksyttiin julkisen sektorin saavutettavuusdirektiivi. Ja tätä koskeva kansallinen lainsäädäntö on ollut valmisteilla, ja ennen kesää eduskunnalle meni hallituksen esitys tästä kansallisesta saavutettavuuslaista. Tämä koskee julkisen sektorin verkkosivustoja ja mobiilisovelluksia, käytännössä vähintäänkin kaikkia toimijoita, jotka ovat nykyisen hallintolain piirissä. Sen lisäksi Suomen kansalliseen lakiehdotukseen on lisätty muutamia yksityisen sektorin toimialoja, jotka katsotaan tällaisiksi kansalaispalveluiksi, kuten vaikkapa lakisääteisten vakuutusten hankkiminen ja myös tällaiset peruspankkipalvelut kuuluu tässä Suomen kansallisessa lakiehdotuksessa tämän lain piiriin. Eli täällä Suomessa tätä lakia valmisteltu valtiovarainministeri on ollut hyvin tällainen progressiivinen siinä mielessä, että ei olla tyydytty tähän EU:n asettamaan minimitasoon, vaan siihen on haluttu tuoda tällaisia palveluita, jotka oikeasti on kansalaisille välttämättömiä. Myös esimerkiksi postipalvelut kuuluu tämän lakiehdotuksen piiriin. Laki on tosiaan tällä hetkellä valiokuntakäsittelyssä ja sen odotetaan tulevan voimaan sitten tai eduskunnan hyväksyvän sen tässä vielä tämän vuoden lopulla. Kuitenkin vaikka tämä laki on hieman viivästynyt Suomessa, alun perin sen piti tulla voimaan tässä tämän kuun lopulla, niin tässä saavutettavuuslakiin liittyen tällainen hyvin merkittävä ajankohta on itse asiassa ensi viikon sunnuntaina. Eli ollaan hyvinkin ajanhermolla tässä saavutettavuusasiassa. Eli tämä syyskuun 23. päivä jakaa sähköiset palvelut, erityisesti verkkosivustot, kahteen ryhmään, eli kaikilla ennen tätä ajankohtaa julkaistuilla sivustoilla on 2 vuotta aikaa täyttää tämän direktiivin vaatimukset, ja kaikille sitten ensi viikon jälkeen julkaistaville verkkosivustoille, jotka kuuluu tähän direktiivin piiriin, niin näillä on 1 vuosi aikaa täyttää nämä direktiivin vaatimukset. Ja verkkopalvelujen tuottamisessa tämmöinen 1 vuosi on kyllä hyvinkin lyhyt aika, eli ellei jossain organisaatiossa ole vielä herätty tähän asiaan, niin nyt on viimeistään syytä selvittää sen oman verkkopalvelun tilanne ja kehittää sitten omaa ammattitaitoa siinä, että miten korjauksia voidaan tehdä. Ja jatkossa, kun palveluja suunnitellaan, niistä lähtökohtaisesti saataisiin nämä saavutettavuusvaatimukset täyttäviä. Ja tämä direktiivi ja kansallinen laki koskee myös mobiilisovelluksia, ja näillä mobiilisovelluksilla on sitten vielä vuotta pidempi siirtymäaika. Eli mobiilisovelluksia koskevat vaatimukset tulevat voimaan sitten kesäkuussa 2021. Ja nämä vaatimukset, mitä tämä direktiivi asettaa verkkosivustoille ja mobiilisovelluksille, liittyy etupäässä niiden tekniseen toteutukseen. Ja tässä käytännössä nämä vaatimukset on samat kuin jo pitkään yleisesti käytössä olleessa 2WCAG-saavutettavuusstandardissa. Eli tämä on Web Content Accessibility Guidelines, on tämä lyhenne. Eli se on tällainen kriteeristö verkkosivustojen tekniselle toteutukselle, jota nyt sitten sovelletaan myös mobiilisovellusten osalta. Ja tämä on ihan hyvä kriteeristö, joka määrittelee tosiaan tietyt vaatimukset palvelujen tekniselle tuotannolle,
jotta ne soveltuu mahdollisimman hyvin erilaisille käyttäjille, jotka tarvitsevat esimerkiksi apuvälineitä sen sivuston tai palvelun käytössä tai joilla on sitten muuten vaikeuksia tai voi olla vaikeuksia käyttää erilaisia sähköisiä palveluita. Siinä mielessä tämä WCAG-standardi on ollut kritiikin kohteena, että sen painopiste tosiaankin on hyvin tekninen, eli se ei huomioi kovinkaan hyvin erilaisia kognitiivisen saavutettavuuden ongelmia, eli tällaisia asioita, jotka liittyy esimerkiksi sisältöjen tai käyttöliittymien ymmärtämiseen ja oppimiseen, eli henkilöt, joilla on vaikkapa lukemisesteitä tai muita kognitiivisia rajoitteita, niin nämä WCAG-standardin vaatimukset ei vastaa kovin hyvin tähän tarpeeseen. Mutta joka tapauksessa tämä on hyvä tällainen ikään kuin minimitaso saavutettavuus mielessä näille verkkosivustoille ja mobiilisovelluksille, että teknisesti ne toimivat kuitenkin hyvin. Näiden teknisten kriteerien lisäksi tässä Suomen kansallisessa lakiesityksessä on mukana tällainen ohjeistus tai vaatimus sisältöjen ymmärrettävyydestä. Ja tämä on minusta hienoa, että valtiovarainministeriö on halunnut lisätä tällaisen mukaan, koska tämä on hyvin tietysti tärkeä alue. Sen lisäksi, että teknisesti palvelut toimii hyvin ja on siinä mielessä helppokäyttöisiä, niin myös tietysti tekstisisällöillä on suuri merkitys, että kansalaiset pystyvät sitten ymmärtämään, mitä siellä verkkopalvelussa olevat tekstit tarkoittaa. Tämä on tosiaan sellainen seikka, jota siinä EU:n asettamassa direktiivisisällössä ei mainita, mutta kansallisesti eri jäsenvaltiot pystyvät sitten lisäämään sinne näitä toimialoja tai omia vaatimuksia. Nyt sitten tietysti voi olla, että siellä valiokuntakäsittelyssä tämän lain sisältö vielä jonkin verran muuttuu, mutta toivotaan, että tämä asia esimerkiksi pysyy siellä loppuun asti mukana. Sitten kun saavutettavuutta lähdetään sitten ottamaan huomioon, kun palveluja suunnitellaan ja toteutetaan, niin siinä on tosiaan, kuten aikaisemmin tuossa mainitsin, tärkeänä oikeastaan minimivaatimuksena on se tekninen toteutus. Eli nämä saavutettavuusstandardin kriteerit tulee huomioida sen takia, että kaikki tai mahdollisimman monet henkilöt pystyvät ylipäänsä käyttämään sitä verkkosivustoa tai mobiilisovellusta. Että se palvelu tulee toteuttaa sillä tavoin, että se mukautuu sen käyttäjän tarpeisiin. Jos siellä on käytössä vaikkapa näkövammaisella ruudunlukuohjelma tai käytössä jokin motorinen apuväline, niin näillä täytyy pystyä sitten käyttämään sitä palvelua yhtä hyvin kuin niin sanotusti tavallisen tapaan hiirellä. Että tämä voidaan katsoa olevan sellainen ikään kuin minimitaso, joka vähintään pitää saavuttaa, jotta ylipäänsä kaikki pystyy sitä sivustoa käyttämään. Toinen tärkeä asia on helppokäyttöisyys, jonka olen pari kertaa jo tuossa aiemmin maininnut. Sillä tarkoitan sitä, että käyttäjät ymmärtävät, kuinka se palvelu toimii. Sisältö löytyy sieltä helposti. Kaikki palvelupolut on selkeitä. Sinne ei eksytä sinne verkkosivuston syövereihin, vaan se on helposti opittavissa, muistettavissa ja ymmärrettävissä palvelun käyttöliittymä. Ja se on myös visuaalisesti sellainen, että kaikki eri osiot löytyy helposti ja sitä on ylipäänsä helppo käyttää. Kolmas tärkeä asia on sisällön tuotanto, eli näiden teknisten toteutuksen ohella ja tämän yleisen helppokäyttöisyyden lisäksi on tärkeää, että sisällöt on ymmärrettäviä, tekstit on helppolukuisia. Tällaisena yleisenä ohjeena on, että tekstisisällöt pitäisi kirjoittaa siten, että peruskoulun käynyt pystyy ne ymmärtämään. Suomessa on nykyisin hyvin paljon esimerkiksi maahanmuuttajia, joilla on puutteellinen suomen kielen taito. Ja näillekin käyttäjille tärkeää, että tekstit on helppolukuisia ja helposti ymmärrettäviä. Ja lisäksi myös verkossa on tarjolla paljon esimerkiksi PDF-dokumentteja
tai muita asiakirjoja, ja myös näitä koskee nämä saavutettavuusvaatimukset. Eli tulee varmistaa myös näiden toimivuus sitten esimerkiksi erilaisilla apuvälineillä ja myös niiden luettavuus, että verkossa julkaistavat asiakirjat on suunniteltu verkosta tai tietokoneen ruudulta luettavaksi, että niitä koskee hieman erilaiset lainalaisuudet kuin printtimateriaalia. Ja myös hyvin tärkeä asia muistaa, että kun palvelu on julkaistu, niin myös sen ylläpidon, sen sisällön tuotannon yhteydessä varmistetaan jatkuvasti, että tämä saavutettavuuden taso pysyy yllä ja uudet sisällöt myös vastaa näitä saavutettavuusvaatimuksia. Ja se, miten parhaiten palvelusta saadaan saavutettavia helppokäyttöisyyksiä, on se, että nämä asiat otetaan mukaan osaksi sen palvelun koko toteutusprosessia. Eli saavutettavuuden huomiointia ei pitäisi nähdä erillisenä projektina, joka tehdään jossain kohtaa siinä ennen palvelun julkaisua tai sen jälkeen. Tällöin yleensä käy niin, että jos ne havaitaan ongelmia, niiden korjaaminen on sitten vaikeaa tai vähintään kallista. Mutta silloin, kun saavutettavuus otetaan huomioon alusta alkaen, niin se ei oikeastaan edes lisää kustannuksia, vaan tällaisilla hyvillä työmenetelmillä ja hyvällä suunnittelulla voidaan tehdä sitten sellainen palvelu, joka toimii paremmin kaikille ja saavuttaa sitten mahdollisimman laajan määrän erilaisia käyttäjiä. Eli ihan sieltä määrittelyvaiheesta alkaen saavutettavuusvaatimukset on hyvä pitää esillä. Samoin palvelun kehityksen aikana sitä voidaan jo testata ja julkaisun yhteydessä tehdä laajempi saavutettavuustutkimus esimerkiksi. Sitten muutama sana käyttäjäryhmistä, joille nämä saavutettavuus- ja helppokäyttöisyysasiat on erityisen tärkeitä. Suurena ryhmänä on henkilöt, joilla on oppimisen ja ymmärtämisen ongelmia, erilaisia lukemisesteitä tai keskittymisvaikeuksia. Ja näille nimenomaan tekstisisältöjen ymmärrettävyys ja käyttöliittymien helppokäyttöisyys on tärkeässä roolissa, että nämä ymmärtää, kuinka palvelua käytetään. Vielä seuraavallakin kerralla, kun tulee samaan palveluun, muistaa, kuinka se toimii ja ymmärtää myös ne tekstisisällöt. Näkö- tai kuulovammaisille puolestaan on sitten omia erityistarpeita. Näkövammaisia tärkein asia on tekninen toteutus, eli jos käytetään apuvälineitä, kuten ruudunlukuohjelmaa, niin sen palvelun tulee toimia silloin, kun henkilö ei esimerkiksi käytä lainkaan hiirtä, vaan näppäimistön avulla toimitaan siellä palvelussa. Tyypillisiä ongelmia on esimerkiksi, että sivuston valikoita ei voi avata näppäimistön kautta ollenkaan. Eli tulee varmistaa, että kaikki toiminnallisuudet ja sisällöt on tavoitettavissa myös erilaisten apuvälineiden avulla. Kuulovammaisia taas koskee esimerkiksi videosisältöjen tekstitys. Ja hyvä huomioida, että suurelle osalle kuuroja suomen kieli ei ole heidän äidinkielensä, vaan se on viittomakieli, eli olisi hyvä tarjota sisältöä mahdollisuuksien mukaan aina myös viittomakielellä. Osa käyttäjistä ei taas pysty käyttämään tavanomaista hiirtä tai näppäimistöä lainkaan, vaan käyttää erilaisia motorisia apuvälineitä, ja silloin myös se tekninen toteutus on hyvin suuressa roolissa, eli palvelun pitää olla käytettävissä myös vaikkapa kytkinohjaimella tai muulla vastaavalla laitteella. Ja näitä teknisen toteutuksen asioita tosiaan tämä WCAG-saavutettavuusstandardi määrittelee hyvin. Suurena käyttäjäryhmänä, joka on huomioitava, myös ikääntyneet käyttäjät, kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, on paljon henkilöitä, eläkeikäisiä, joilla ei ole aikaisempaa kokemusta juurikaan sähköisten palveluiden käytöstä. Ja tämä ilmenee sellaisena ehkä tietynlaisena kokemattomuutena, eli koetaan, että palvelut voi olla vaikeita ottaa käyttöön, vaikka erityisiä toimintarajoitteita ei olisi. Eli mitä selkeämpi, helppokäyttöisempi palvelu, jossa on myös hyviä ohjetekstejä käyttäjää eteenpäin ohjaavia asioita, niin sitä helpompi sellainen ottaa käyttöön. Mutta toisaalta monilla on sitten
ikääntymisestä johtuvia näkörajoitteita alkaa olla, oppiminen on hitaampaa, muisti ei toimi yhtä hyvin ja myös motoriset taidot alkaa heikentyä. Esimerkiksi älypuhelimen ruudulta voi olla vaikea osua niihin aktivoitaviin painikkeisiin ja muihin, jos ne on todella pienikokoisia. Eli tällaiset seikat tulisi ottaa huomioon käyttöliittymiä suunniteltaessa. Se mielenkiintoinen ryhmä, joka viime aikoina on noussut esille tässä saavutettavuuteen liittyvässä keskustelussa, on nuoret niin sanotut diginatiivit, jotka periaatteessa on ihan hyvinkin tuttuja näiden sähköisten palveluiden kanssa, mutta heillä esimerkiksi on havaittu, että tällainen hankaluuksien ja ongelmien sietokyky on hyvin alhainen, eli sellainen ehkä ongelmanratkaisuun tähtäävä toimintatapa ei ole heille tyypillistä. Eli jos joku palvelu tai käyttöliittymä koetaan liian vaikeaksi, niin helposti sitten pyritään etsimään jokin toinen vaihtoehto, että ehkä hieman vanhemmilla käyttäjillä, vaikka ei ole välttämättä niin tottunut sähköisten palveluiden käyttäjä, on kuitenkin ehkä sitkeyttä pyrkiä ratkaisemaan ongelmia ja etsiä se oikea kohta sieltä verkkosivulta, vaikka sitä ei millään tunnu löytyvän. Tämä asettaa sellaisia tietynlaisia haasteita sitten myös näiden palveluiden suunnitteluun. Ja ehkä hyvä huomioida myös se, että entistä enemmän ehkä sitten tällaiset julkisen sektorin palvelut koetaan myös hieman vieraiksi, kun niillä on aikaisempaa kosketusta niihin. Eli siinä mielessä kaikki tällaiset eri virastojen ja muiden terminologia voi olla nuorille hyvinkin vierasta ja vaikea ymmärtää sitä sisältöä, vaikka se palvelu muuten toimisi sitten, olisi helppokäyttöinen. Tällaiset sitten lopuksi vielä muutama sana vielä kertauksena siitä, miksi saavutettavuus tulee huomioida. Tässä on oikeastaan kolme tämmöistä tärkeää syytä. Ja ensimmäinen oikeastaan tällaiset moraaliset tekijät. Voidaan puhua yhdenvertaisuuden edistämisestä. Eli nykyinen tekniikka mahdollistaa sen, että yhä useammat henkilöt pystyy käyttämään näitä sähköisiä palveluita, olemaan itsenäisiä ja omatoimisia, kunhan vain nämä saavutettavuus- ja helppokäyttöisyysasiat huomioidaan. Että tämän niin kuin yhdenvertaisuuden ja kansalaisten tasa-arvoisen kohtelun nimissä tulisi huomioida nämä asiat ja tehdä palvelusta sellaisia, että se lisää ihmisten yhdenvertaisuutta ja omatoimisuutta. Ja erityisesti kun puhutaan vammaisista henkilöistä, niin sähköiset palvelut on oikeastaan ainoa tällainen osa-alue, jolla vammainen henkilö voi kokea olevansa täysin tasavertainen, että tuolla ulkomaailmassa liikkuessa vammainen henkilö on sidottu tähän vaikkapa pyörätuolin käyttäjän identiteettiin tai jos sokea liikkuu valkoisen kepin tai opaskoiran kanssa, niin se on aina sidoksissa tai näyttäytyy muille vammaisena. Mutta sähköisiä palveluita käytettäessä kaikki on samanlaisia asiakkaita tai kansalaisia kuluttajia sille palvelun tarjoajalle. Eli tällainen tavallisuuden kokemus on mahdollista sähköisissä palveluissa ja se voi olla tämmöinen hyvin jopa voimaannuttava elämys vammaiselle. Eli tämä saavutettavuuden edistäminen ja huomioiminen on siinä mielessä myös hyvin tärkeä tällainen tasa-arvoasia. Toinen tietysti hyvin pian eteen tuleva asia on lainsäädännölliset vaatimukset, eli saavutettavuuslaki tulee pian koskemaan julkista sektoria ja näitä tiettyjä yksityisen sektorin toimijoita. Ja tämä tietysti jo sinänsä velvoittaa tekemään palveluista paremmin toimivia nämä kriteerit täyttäviä. Kolmas hyvin tällainen tärkeä asia lisäksi on, voidaan sanoa, tuottavuus. Eli silloin kun otetaan tai tehdään palveluista sellaisia, että mahdollisimman moni pystyy käyttämään niitä, niin silloin esimerkiksi verkkokaupoissa saadaan paljon lisää asiakkaita, jotka muuten jäisi tämän palvelun ulkopuolelle. Eli huomioimalla saavutettavuus voidaan jopa tavoittaa tämä 20% asiakassegmentti, joka muuten jäisi tämän palvelun ulkopuolelle. Eli tämä on hyvä bisnestä myös tehdä palveluista saavutettavia. Toisaalta julkisella sektorilla voidaan sitten vähentää tarvetta esimerkiksi henkilökohtaisessa asiakaspalvelussa puhelimitse tai siellä
tiskillä, virastoissa, toimistoissa, silloin kun mahdollisimman moni pystyy helposti hoitamaan asiansa omatoimisesti verkon kautta, voidaan näitä resursseja kohdentaa sitten muuhun palveluun ja esimerkiksi puhelinpalvelussa keskittyä palvelemaan niitä asiakkaita, jotka sitten tarvitsee todella tätä puhelinpalvelua. Tässä oli tämmöisenä mielenkiintoisena esimerkkinä oli maahanmuuttovirasto, jossa tehtiin siellä sisältöjen selkeyttäminen ja helppokäyttöisyyden parantaminen. Muun muassa lisättiin kuvallista viestintää sen tekstin ohjeen ja tekstien sisältöä selkiytettiin, niin siellä väheni puhelimitse tulevien yhteydenottojen määrä 80% tämän seurauksena. Eli asiakkaiden ei enää tarvinnut soittaa sinne ja kysyä, että mitä tämä verkkosivulla oleva teksti tarkoittaa, vaan siellä pystyttiin tosiaan keskittymään sitten paremmin palvelemaan niitä, joilla on sitten hieman monimutkaisempia asioita. Ja näin sitten samalla saatiin myös sieltä resursseja puhelinpalvelusta siirrettyä muuhun tärkeään työhön siellä virastossa. Mutta tässä oli tosiaan lyhyesti nämä ja tiiviisti saavutettavuuteen liittyvät perusasiat. Ja näissä meidän koulutuksissa, joita Tieturin kautta tarjotaan, mennään sitten paljon syvemmälle näihin osa-alueisiin, joita tässä tuli pintapuolisesti käytyä läpi. Mut nyt jos on kysyttävä, niin mielelläni vastaan sitten kysymyksiin. Kiitos, Kimmo. Eli siinä meille pähkinänkuoressa asiaa saavutettavuudessa, ja tosiaan niin kuin Kimmo tuossa mainitsi, niin syvemmälle menevää koulutusta löytyy meidän verkkosivujen kautta. Tulisiko tässä vaiheessa mieleen jotain kysyttävää aiheesta? Mä laittelen tuolta nauhoitusta, laitan.